Se on murjesta. Nyt kun on noi snookerin MM-karsinnatkin käynnissä tätä videota tehdessä, niin mennään jatkamaan Wales Openin kolmannelle kierrokselle ja Jimmy Robertson vastassa. Ja jos me viime kierroksella voitettiin Chad Trump, niin tässä ei pitäisi olla mitään ongelmaa, ei niin kuin sitten minkään näköistä. Joten katsotaan, onnistuuko nämä mun olettamukset. Thank you, ladies and gentlemen. The first frame, Kurt Mafflin to break. Nyt on hyvän näköinen aloitus. Nyt on todella hyvän näköinen aloitus. Taisi just tulla punainen näkyviin. Impressive opening red. One. Six. Käykö tässä niin, että Robertson Seven. Antaa vielä jopa kovemman vastuksen kuin Ten. Trumpi. Jimmy Robertson, 10. Shot pace will determine success or failure here. Ei haittaa, vaikka ottaa vihreäsen periaatteessa. No en tiedä, kai toi periaatteessa olisi pussitettavista yksi punainen, mutta ei sitä mitään järkeä yrittää, kun sitten on kivi tuolla pakassa. He's taking it on. Siitä lähtee se meidän ensimmäinen mahdollisuus. One. Toi punainen olisi tuolla auki. Sen päälleveto voi olla vähän ehkä riskialtista. Katsotaan miten kävi. He's played that very well. Six. No se kävi nyt ihan hyvin tällä kertaa. Jäädään mustalle. Siellä on suht iso Seven. Ikkuna kuitenkin, mistä tohon mustalle periaatteessa kyllä jää. Looking to run this along the cushion. Sekin that's a top shot. Menee. Well played. Brimming with confidence and on a bit of a roll at the moment. 14. Pitäisikö ottaa toi vaikeampi punainen tässä vaiheessa pois? Katsotaan, jos se onnistuu. Voi nyt menee pitkäksi. Jääkö pinkki auki? 15. Jää. Yeah. Saa sillä sitten tosta jatkettua, mutta täällä ei nyt ihan kauheasti oo. Oikeastaan noin pari tossa, mille pystyisi yrittämään, mutta täältä ei ole niin helppo. Jos sais ton punaisen kautta jarrutettu. Oh, en tiedä miten kävi. 21. Mä en olisi halunnut tälle mennä, koska nyt mä joudun hajottamaan noi punaiset ja mä en ihan tarkalleen tiedä minne valkoinen tulee, mutta tulee oikein hyvin. 22. He's lost the keyboard touch here. En saanut niinku 29. En saanut voimaa siihen pakkiin tolla tavalla. Mm.
piti just sanoa, että tämä ei enää ole mikään varma lyönti, ja siinä olisi ollut helpompia tarjolla, mutta... Kurt Mafflin, 29. Tough shot coming up. No eipä saa kyllä, eipä saa sekään. Tässä tehdäänkin tämmönen. Päästään varmemmin mustan päälle, kun se, että ruvetaan kikkailemaan tuolta vallien kautta. One. Nyt jäi lyhyeksi. No ei jäänyt. Eight. Ei se kyllä sitten jäänytkään. Voitais käydä tuo pinkki nappaamassa omalle paikalleen. Jollei mennä pitkäksi. Nine. Tässä voidaan nyt jäädä vähän pitkäksi tai lyhkäiseksi, niin me ollaan kyllä jollain pallolla aina. 15. Looking to play this softly. 16. Okei, siinä kävi vähän tuuri. Päästään tästä pinkistä oikealle 21. Olevaan punaisen päälle kyllä ainakin. So, this pot into the right corner. Siitä pitäisi päästä nätisti siniselle ja päästiinkin. He seems full of confidence at the moment. 22. Nyt täältä pystyisi jopa kyllä hakemaan. He's looking to pop this into the left corner pocket. That's a beauty. Okay, sieltä really impressive queuing. Aika nätisti tämän punaisen päälle tohon. Nicely onto the color. Nyt jäätiin vähän 29. Ehkä suoraksi. Tai ei mitään vähän, vaan jäätiin suoraksi. Joutuu vähän taittamaan sen väkisin tosta. 35. Important pot here. Otetaan vaan varma pussitus, pikku nosto. And that shuts the door on his opponent in this frame. 36. Siitä vielä varmistellaan. Nicely played. 43. Pitäisikö ottaa itse asiassa pinkki tässä välissä? He just wants to slot this into the middle pocket. Rullaillaan vaan sieltä kivi perässä. 50. Ja nyt on jo 50 breikki sitten tienattu. Ja täältä meidän pitäisi päästä suht nätisti tuolle viimeiselle punaiselle. Tricky pot along the cushion here. 59. This should be straightforward enough. Sieltä päästään. Nyt kun sininen, tai toi vihreäkin on irti, niin meidän pitäisi päästä vihreältä kohtuu helposti 66. Ruskeelle. Just the colors to go. Tehdään siihen semmoinen pikkuvalutus, mutta ei kyllä näin paljon olisi tarvinnut tulla. Well positioned for the green. 68.
Oho. I'm not sure what happened there. Nyt lipsahti suoraan sanottuna. 71. Sinne vaan. Ei ole niin väliä tässä vaiheessa. Eipä sit olisi pitää satasta enää tullut, niin ei ole niin Kurt Mafflin, merkityksellistä 71. Kyllä. Frame conceded. Frame Kurt Mafflin. That's the frame 100 pistettä yhteensä ensimmäiseen Thank frameen. You. The second frame. Jimmy Robertson to break. Te ei ole kyllä huono muuten Robertsonin toi avauslyönti. Tänne oli taas tämmönen jälleen kerran aivan, siis kerrassaan idioottimainen. He looks like he's trying to get the cue ball tight on the cushion here. Oho. Sehän läks nyt. Nyt vasta moka olikin. That's not the best shot I've seen. One. That's a loose shot. Just seems to be struggling for form here. Jimmy Robertson, one. Ehkä mä pelaan kuitenkin ton varmemman pallon tuolta. Ehkä tää on vähän fiksumpi, kun lähtee semmoista vaikeita palloa sinne keskelle tinttasemaan. Eight. Ai, se lipsahti taas todella rajusti. Mennään kyllä. So, this pot into the right corner. Mennään vihreän kautta ja tuodaan se yläkierteellä sieltä takas tänne keskelle pöytään ja toivotaan, että ollaan jollain. Ei oo todellista. 13. He's taking on the pot along the cushion. Nyt sit mentiin sit jo aivan äärettömällä riskillä ton Tom Pinkin kanssa. 19. Oho. Nicely onto the color. 20. Sitten taas vähän tommonen pikku jarru. 27. Touching ball. Nyt on touching ball, eli tää pallo, missä meillä on kivi kiinni, niin se ei saa liikkua. He's lining this one up to the middle pocket. Tullaan mustalle Beautiful. Vielä nätisti. Excellent cueing. 28. Viimeksi tää oli vähän liian hiljainen. Well played. Miten käy nyt? 35. Tää on sit taas aivan liian kova. Joudutaan mennä siniselle tai vihreälle. 36. Sininen kulmaan ei muuten ole tässä enää mikään. He's an expert long potter, and he's taking this on. Aivan keskeltä.
Great cueing. Mä tolle keskipunaiselle mä niinku jätin, mutta jos täällä nyt on pallo auki niin kuin näyttää, että on, niin ehdottomasti me sille ennemmin sitten lähdetään. Koska saadaan sitten tilaa tavallaan tohon nice enemmän. Ja ton keskipunaisen here pystyy pitämään niin kuin, varapallona siinä sitten myöhempää käyttöä varten. No nyt pompataan kauas. Nyt pompataan aivan superkauas. Nyt onkin sit 47. Nyt onkin sit paha. Onkin pakko lähteä tolle. He's taking this on. Yrittää olla osumat mustaan, mutta siinä mä en onnistu, en lähelläkään. He couldn't have played that any better. Ja nyt musta ei taida olla tuonne vasempaan pussiin edes pelattavissa. Very tricky shot coming up. Nyt meillä on toi varakelta, punainen tuonne keskelle. 54. Joten me pystytään se ottamaan. Se jää nyt pahasti piippuun. 55. Todella pahasti. Tässä nyt olisi kaikkeesti järkevin tehdä turvalyönti. Ja se me kyllä tällä kertaa tehdäänkin. That's what he was attempting. Kurt Mafflin, 55. He's played that very well. That's a shocker. One. Katsotaan miten eight pystyykö siellä tota nine pystyykö ryöstämään. Se kyllä täytyy sanoa, että se olisi aika karvas tappio kyllä tähän 16 väliin. 23. On kyllä pallot aivan liian helposti siihen. 24 26. Kyllä sieltä se vaan tulee ja ryöstää. Ai voi, ei ehkä olisi kannattanut 34 sittenkään tehdä sitä turvalyöntiä. Oho! Jimmy Robertson, 34. Oho. He's aiming for the left corner here. Tremendous pot. Great cueing there. Two. Pisteero 22. Pöydällä 25, eli tässä on freimipallo. He just needs the green here. Beautifully done. On sitten ihan sama, mihin tämä jää. Effectively shuts out his opponent in this frame. Tarvii jo joka tapauksessa snookereita. Five. Mutta nyt kaiken lisäksi jää tähän vielä tälleen, että not easy with the rest. Tämä nyt pitäisi pystyä tuosta. Ei. Kurt Mufflin, aivan varmasti yrittää five snookkereita, ei epäilystäkään, mutta se on sitten eri juttu, onnistuuko ja ei todellakaan onnistu. Mä tämän sinisenkin tossa shot vielä tarviin, it hasn't worked out all that well. Well, he's taking it on to the left corner. Down it goes. Four. Nine. Ja 2-0. Kurt Mafflin, nine. Frame conceded. Frame conceded.
Kurt Mafflin. That is the frame. Well, that's a two-frame lead now, and he's really starting to turn the screw on his opponent. This lead will be a concern. He needs to settle down a bit here. This is a key frame. Tullaan vähän liian kovaksi taas kerran. Mut heti jää paikka. Tricky shot here. Myös lähdetään hyökkäämään. That's an excellent opening red. Ei jaksa siniselle millään ja pinkki ei ole auki. Mustakaan ei ole auki. One. Careless. Mä pakkaa, mut miten hyvin? No ei tulla. Olisiko tuo mustan Six. Alla oleva? Se ei kyllä oo auki. Tämä oli nyt itse asiassa todella hyvä lyönti. Kurt Mafflin, 6. Ai, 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 kun pelaa nyt todella huonosti. He's going for the left corner pocket. What a top shot that is. What a wonderful pot. Nyt mentiin ylikin siitä sinisestä, mutta me päästään kyllä ruskealla jatkamaan. One. Mun mielestä tästä siltinkin. Tämä ei nyt enää ole mikään helppo kyllä. He's aiming to sink this into the right corner. Nyt joudutaan mennä pitkää punaista kulmaan. Tämäkään ei ole kauhean vaikea. He's taking on the long red to the corner. Oh, wonderful shot. Six. That's a really good split, and this is a real opportunity. Jäikö sinne mukaan jotain? Näyttää vähän huonolta nyt. Kyllä toi tosta on auki. Sitten me tehdään myös tänne tämmönen pakan hajotus. Oho. 12. It's half a chance, but a chance nonetheless. Tremendous pot. Brilliant. Position looks pretty good to me. 18. Mutta mille sitä täältä 19. nyt pelataan? Siellä nyt oikeastikaan on ihan kauhean montaa palloa niinku auki. Toi musta 24. päällä oleva punainen, eli toi on auki tänne kulmaan kyllä. Lots of power on this shot. Good cueing required here. That's a great demonstration of his cue power. Mitäs sitten? Onko toi keskipussi myöskin auki muuta?
This is a half chance. Tremendous. Siinä menee. Tein tästä nyt ehdottomasti turvalyönnin samalla, joten katsotaan, miten tää tästä nyt kehittyy. I think he's playing this with a lot of power. Tämmöisellä voimalla keskipussiin on jo vähän niinku typeryyttä. Vaikeeta on, todella vaikeeta. This is not easy. Sinne menee taas. Taas mä yritin lyödä sen verran kovaa, että jollei se mene, niin se pomppaa sieltä pois. Ja samalla tästä tuli niinku turvallinti. On kyllä ollut, siis on ollut poikkeuksellisen hankala. Hankala tämä. This requires a really good strike. No se ei mene sitten enää. Not this time. Tää sieltä jää, yksi pallo ainakin jää. Kurt Mafflin, 36. No real problem here. One. Well, he's looking at potting this into the right corner pocket. Six. Seven. Nyt jäi sininen pöydälle ja siitä jää meille punainen auki vielä. Now, can he drop this into the right corner? That's an excellent pot. He's right on top of his game at the moment. One. Playing this with a lot of power. Ei jaksa. Not the ideal result, but it could have been worse. Ei jaksa. Six. Meneekö nyt kulmapussiin vielä? In all. Foul. Kurt Mafflin, 6. Jimmy Robertson, 4. 1. Taas oikein tarjoillaan nyt paikkaa. Mutta ei, ei pääse niin, kuin niin hyvin noihin paikkoihin, että... Tai siis nuo päälleverot ei ole tarpeeksi hyviä, jolloin se ei pääse kunnolla sitten niinku pelaamaan. Nyt käy mulla vähän samaa. Mä olen väärällä leikkuulla sinisellä. Ja mä en täältä niinku tonne kyllä ainut, millä mä voin päästä on osumaan ensin ruskeeseen. Nicely done. That's a pääsen, mutta tuleeko pinkki nyt väliin? Seven. Ei tuu. This is the key shot. If this goes in, you fancy him for the frame. Taas freimipallo. Nyt tullaan mustalle. Down it goes. Mutta. That should be it. Kannattaako mustaa lyödä? No real way for his opponent to win the frame now. Eight. Kyllä se pitäisi olla sieltä auki silti. Mä en pääse sinne vaan täältä. Mun on paljon fiksumpi pelaa. This is a half chance. Oh yeah, yeah. Well, an excellent pot. 14. He's attempting to sink this into the left corner pocket. Siellä päinkään. Mut tuleeko edes yrittämään? Se on nyt varmaan parin snookerin päässä ainakin. Kurt Mafflin, 14. Frame conceded. Enemmänkin, 12 frame pistettä. Kurt Mafflin. Olisi tarvinnut saada snookereilla. Well, eli nyt tilanne on jo 3-0. Video on nyt sen puoli tuntia, mutta kyllä mä nyt uskon, että menee siihen 4-0, joten me pelataan kyllä tämä nyt sitten
loppuun tämä matsi kävi, miten kävi. He'll play this with plenty of power. Tätä on hankala. He's missed it. Niin, sit siinä käy noin. Voi vitsit. No, musta on pois pelistä. Pinkki on pois pelistä. Siinä on sinisellä one. Nyt taottava. En usko, että yli 30. Six. En usko, että yli 30 pistettä nyt tekee. Seven. Paitsi jos nyt tulee pakan hajoitus. 12. 13. 18. Nyt meni vähän pitkäksi. 19. Okei, okay, voi olla, että tekeekin. Pystyy nyt pyörittämään 24. todella hyvin. No nyt jäi 25. kyllä. En, ei tee musta. Ei mitään vielä. 32. 33. Tähän alkoi pelaa niinku ihan eri levelillä. Ja sit menee tällainen ohi. Jimmy Robertson. Sit 40. menee tällainen ohi, ja nyt päästään sitten. Täytyy vaan ottaa. He just wants to ensure he gets this cue ball tight to the cushion with the shot. Hyviä lyöntejä. Jäädään mustalle. Ehkä. Ai voi, voi. He's aiming for the left corner here. And in it goes. Onko toi auki kulmaan tää lähin punainen? Eight. On se auki, mutta ei tää nyt mikään kiva lyönti oo kyllä. Ja se oli muuten sit todella hilkulla, että olisi jäänyt pöydälle. Nine. En tiedä mitä, en ihan oikeesti en tiedä mitä mä yritin. 16. Tää on tämmönen, että täytyy katsoa miltä tää vaikuttaa. En kyllä lyö sitä. 15. He's going for it. What a pot. Amazing. Nyt on itellä nyt se tilanne, että mä en pääs pelaamaan noita isoja väripalloja ollenkaan. 17. Enkä osu noihin. Noihin mihinkään punaisiin. 21. Ei. He's looking to pop this into the left corner pocket. Se tulee. Nyt päästään what siniselle. A top pot that was. Mutta 22. Tota. Nyt se ei saa mennä tämän ylemmän punaisen taakse. 27. He's looking at this red. Impressive shot with the rest. Sitten 28. Mennään pinkille. He's taking this on. What a beauty. Ei olisi saanut ottaa osumaan siniseen, mutta top shot. Toi niin lähellä nyt tota kulmapussi, että tältä kautta tän nyt käytännössä kyllä silti pystyy pussittaa.
He's aiming for the left corner here. In it goes. Juurikin näin. He's queuing extremely well here. Nyt jos jäädä oikealle leikkuulle, niin me saadaan noin 12 irti. This will put him into the lead. Ja saadaan, mutta jäädäänkö me minkään päällä? Well, he lost control of the cue ball there. Me ei olla minkään pallon päällä. Wow, that's some comeback. Superb comeback. The question is, can he close it out after fighting his way back into the frame? 41. Tricky pot coming up. Hey, man. No, not tämä quite. Oli niin pretty close though, 90 but that won't varma, any että se ei mene. Kurt Mafflin, 41. 1. Nyt on sit, tää on aika ratkaisuva. Tää on todella vaikea punainen tän tason kaverille. Se on näitä pisten ohi Jimmy ja pistää Robertson, nyttekin 8. ohi. Näin kauas se missään nimessä pitänyt tulla. Nyt se irrottaa sen meille sieltä. He's playing the pot here. Foul, and this could really cost him. Ei. Tuleeko vapaa pallo vielä? Ei tule vapaa pallo, mutta toi on kyllä pussitettavissa tuolta. Six. Tricky safety coming up. No, ideana ihan ok, mutta ei onnistunut. Tekee mulle saman ja onnistuu. Well, he's got it. Great shot. Well, I think he's trying to swerve this. Olisi kiva nähdä, mitä siellä tapahtuu. Mä pussitin sen, totta kai. One. Totta kai mä sen pussitin. Kaikkihan sen näki ja mä en tiedä, mihin pussiin se meni. Doesn't want to ever hit this. No issues there. Pikku pomppu tarttis tulla. That's a bad miss. Mä toivon, että jos se ei mene, niin se tulisi niin kauas, että sitä ei pussita, mutta sen kyllä pussittaa. Kurt Mafflin. Se olisi täytynyt olla kovempi. Oho, oho. Nicely positioned for the yellow here. Niin tässä varmaan on vaihtoehto, kun tuo keltainen. Se vaan, että kun tästä täytyy sit löydä uudestaan se keltainen, niin... Ei, that's an unforced error. 3. Ei toden totta hyvä. Well, he's looking at potting this into the right corner pocket. Eikä ollut mitään luottoa, että mä sen saisin. Nyt sen saa sekä keskelle että kulmaan. Kurt Mafflin, 3. Oho. 2. Se mokas sit sen. Jimmy Robertson, 2. This won't be easy. Eikä mene. No, not this time. Close, but a miss nonetheless. Ei pussita tällä kertaa vastustajakaan sitä siitä. Ero on vaan 5 pistettä. Nyt tulee paha.
he'll want fine control over the pace of this shot. Eikä osu. Not really the result he was after. Foul and a miss. Jimmy Robertson, 4. Mut nyt oli kyllä sit ihan kammo virhe. Great opportunity this. Oikein sit vaan todella kammottava virhe. Ja taitaa just hävitä freimin ja ottelun. 3. Noin loistavan turvapelin jälkeen. Tää ei oo mikään 100-prosenttinen pallo todellakaan. He's playing for the right corner here. Se menee jää pinkille niin hyvin, että me voitetaan ottelu. 12. Ollaan nyt 3 pisteen karkumatkalla, eli tarkoittaa sitä, että pinkki on ottelupallo. Meni yllättävän tiukaksi nyt. 18. Nyt kyllä tää viimeinen freimi, mutta kyllä sieltä puhdas 4-0 voitto tuli. Tää on frame hyvä. And match. That's the match. And he's through to the next round. Ja sit tuleekin Mark Williams vastaan 4:nnellä kierroksella. Mutta me ollaan tosissaan se 6 000 nyt jo tienattu, mikä tarkoittaa 113 000, eli noustaan nyt pari pykälää joka tapauksessa. Eikä nyt ihan mielettömästi kyllä Michael Whitein tienoille, vaikka toikin nyt tosta vielä voitettais. Mut nyt on ollut hyvää sarjaa jo. Pitkästä aikaa taas mennyt ihan hyvin, mutta me päätellään tämä video tällä kertaa tähän. Se on morjestaan.